Läiskimään. Mä en päässyt sen pois. Mutta tämä kaveri vaan jatkoi sitä läiskimistä päähän. Ja no päätin, että on pakko niinku oppia, että tietää, että miten tuota matosta pääsee pois tai maasta pääsee pois, jos sinne joutuu. Ja mä mun mielestä selkeästi ymmärsin siinä tilanteessa sen, että jos olisi ollut karu tilanne, ja mä en ole sieltä taputtamalla päässyt pois, niin millä mä sitten olisin sieltä päässyt pois.